yhteistyössä Jykian kanssa odotukset ovat ylittäneet nopea reagointikyky ja joustavuus. Mun nimi on Pekka Leskinen, toimin David Brown Santasalo Suomen toimitusjohtajana. David Brown Santasalo valmistaa teollisuusvaihteista prosessiteollisuuden applikaatioihin. Jykia on meidän pääyhteistyökumppani meidän tehdasinvestoinnissa, joka sijoittuu Eteläporttiin Jyväskylään. Jykian ja meidän välinen yhteistyö kattaa tämän meidän uuden tehdastilan rakentamisen, siihen liittyvän tontin löytämisen ja myöskin hankkeen rahoituksen. Meillä oli alkuun haasteena löytää sopivia toimitiloja tai paikkaa. Mietittiin monia eri vaihtoehtoja ja loppujen lopuksi sitten Jykian kanssa löydettiin semmoinen konsepti, mikä vastasi meidän kaikkiin tarpeisiin. Hankkeen suunnittelutyö käynnistettiin keväällä 2020. Lokakuussa suoritettiin urakkakilpailutus ja rakennustyöt käynnistettiin saman vuoden marraskuussa. Ensimmäinen osuus kiinteistöstä valmistuu 2021 vuoden syksyllä. Meidän kokemuksien mukaan Jykia pystyy luotettavasti ja nopeasti reagoimaan asiakastarpeisiin. David Brown Santasalo on kansainvälinen konserni. Sen puitteissa investoinnin tekeminen myös muualle kuin Suomeen olisi ollut mahdollista. Eli Jykia on tässä yhtenä merkittävänä tekijänä auttanut, että tämä investointi päätyi Suomeen ja Suomessa Jyväskylään. Meillä on monenlaisia hyvin tuotteisiin liittyviä vaatimuksia, jotka tulee esimerkiksi tilojen koon, korkeuden, nosturien, lattiakantavuuden osalta. Ja sen puolesta päädyttiin, että paras ratkaisu meille oli tehdä just meille räätälöity tilaratkaisu. Jykia on pystynyt hyvin kuuntelemaan meidän tarpeita niin laadun, kustannusten kuin aikataulunkin suhteen. Ja tämä kokonaispaketti on ollut tässä näin se, mikä on meille ollut ratkaisema. Lopputuloksena saamme modernin teollisuusvaihdetehtaan, jossa voi luottaa, että se palvelee meidän toimintaa koko kiinteistön elinkaaren ajan.